Moikka ja hyvää uutta vuotta! Tänään mä ajattelin näyttää teille, että mitä mä ostin Espanjasta. Ja anteeksi mun ääni, mä en tiedä, mä taidan olla vähän tulossa kipeäksi, joten mulla on tosi tällainen käheä ääni. Jos oot uusi tällä kanavalla, niin moi, mä oon Pauski ja muistathan tilata mun kanavan, niin sä saat ilmoituksen aina kun mä lataan uuden videon. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä sellaisen kysymys-vastaus-vlogin, joten jos tulee tarpeeksi kysymyksiä tonne alas, niin mä teen teille sellaisen. Ja aloitetaan näillä ostoksilla. Eli eka asia, mitä mä näytän teille, on tällainen aivan ihana valkoinen neule. Tää on tällaista pörrämateriaalia ja tää on tosi lämpöinen. Tässä on tällainen V-kaula-aukko. Mä tykkään tosi paljon, koska sä voit pitää sitä ihan normaalisti tai sit silleen vähän toisella olkapäällä. Sitten täällä on alhaalla tällaiset aukot, mikä on mun mielestä tosi kiva asia paidoissa, koska ne jotenkin istuu tosi hyvin. Ja tää on aika isokokonen. Tää on niin ihana varsinkin nyt talvella, kun tää on niin lämpöinen ja pehmonen. Seuraava ostos oli tällainen harmaa neule. Tää on vähän ohkaisempi kuin toi äskeinen. Ja tässä on aika iso tää kaula-aukko. Ja mä halusin just tällaisen paidan, minkä sä voit laittaa just tälleen toiselle olkapäälle. Ja tää on aika perus tällainen harmaa neule. Ja siinä on pitkät hihat. Siinä menee saumat tälleen väärinpäin periaatteessa. Mielestäni se on kiva yksityiskohta. Sitten mä ostin tän saman myös mustana. Ja te tiedätte, mutta jos mä löydän jonkun kivan vaatteen, niin mä ostan sen kaikissa väreissä, koska kivoja vaatteita on niin vaikea löytää, joten mä tykkään ostaa saman vaatteen monessa eri värissä. Ja varsinkin kun tästä paidasta oli niin ihana sellainen sähkösininen väri, mutta siellä ei ollut koko enää jäljellä. Mutta tää on ihan samanlainen kuin toi äskeinen, mutta siis mustana. Iso kaula-aukko ja pitkät hihat. Ja vaikka tää on aika ohut tää paita, niin tää on siltikin tosi lämpöinen. Sitten mä ostin tällaisen perushupparin. Tää on ihana tällainen beige tai tällainen, mikähän tää väri ois? Ei tää on luonnonvalkoinen, koska tää on vähän tällainen huppari. Ja tässä on tällaiset aika paksut nämä nauhat. Sitten tässä on alhaalla tällainen tiukempi osa. Sitten mä ostin tän saman hupparin tietenkin pinkkinä, koska mä tykkään tästä väristä. Ja tää on aivan ihana tällainen piirteä väri. Ja varsinkin tätä mä oon käyttänyt nyt tosi paljon tyyliin joka päivä kotona, koska tää on niin pehmeä täältä sisältä. Mä en tiedä mitä materiaalia tää on, kun tää on ulkoa tällaista tavallista materiaalia, mut sisältä tää on tällaista fleecin tapasta. Tosi pehmeä ja ihana. Sitten mä ostin nahkatakin ja mä tykkään tosi paljon, kun täällä on kultaiset nämä yksityiskohdat. Tässä on tällaista tikkausta. Mä tykkään tosi paljon tällaisista. Ja tää on itse asiassa tosi lämmin. Ja mä aion käyttää tätä heti, kun tulee kevät. Täällä on myös takaa tässä sivuissa tällaista tikkausta ja tällaiset hihnat. Ja mä käytin tätä takkia itse asiassa mun uuden vuoden videossa. Ja mun mielestä tää on just sopivan pituinen, koska tän tyylinen nahkatakki ei mun mielestä saa olla liian pitkä takaa, mutta ei myöskään liian lyhyt. Joten tää on just sopivan pituinen. Ja tässä menee myös takana tällainen yksityiskohta. Muuten tää onkin aika perus nahkatakki, mutta nämä yksityiskohdat tekee siitä tosi mielenkiintoisen. Sitten seuraava juttu, mitä mä näytän teille, on tällainen pikkulaukku. Tää on itse asiassa Primarkista ja tää on aivan ihana. Tällainen musta. Ja tässä on tällaista vähän nahkamaista tää materiaali. Ja tässä on aivan ihana kultainen tällainen vetoketju yksityiskohta tässä edessä. Ja myös tässä hihnoissa menee tällainen ketju. Ja tää on mielestäni just sopivan kokoinen. Tänne mahtuu just sopivasti juttuja. Täällä on suklaata. Mä tykkään tosi paljon Primarkin laukuista. Mä löydän sieltä aina tosi kivoja laukkuja. Tää maksaa ehkä 6 €. Joten todellakin jos oot sellaisessa paikassa, missä on Primark, niin kannattaa käydä katsomassa niitten laukkuvalikoimat. Ja mun mielestä musta ja kultainen sopii vaan niin hyvin yhteen. Tää laukku on mun mielestä tosi upea. Sitten mä ostin Espanjasta pörrösukkia.
sukkia. Mä ostin sellaisen paketin, missä oli 3 paria tällaisia pörrösukkia. Ja mä oon käyttänyt näitä nyt tosi paljon. Eli on tällaiset oranssit, missä on valkoinen kantapää. Tai onko tää tämmönen korallin pinkki. Sitten on tällaiset raidat, missä menee valkoinen, sitten toi sama koralli ja tämmönen vähän liilat raidat. Ja sitten on tällainen vähän erikoisempi kuviollinen. Näissä on kaikissa tätä samaa väriä ja mä tykkään näistä. Sitten mä ostin tällaisia polvisukkia. Onko se sen nimi? Polvisukka. Knee high socks. Siinä paketissa oli 2 paria, eli toiset oli tällaiset, missä on sydänkuvioita ja toisessa on tällaisia lumihiutaleen tapaisia, tosi talviset ja sitten tällaiset sydänkuvioiset. Ja nämä on tosi paksua materiaalia, joten nämä on tosi lämpöiset. Ja mä rakastan tätä väriä, tällainen baby pink. Tää on niin söpö. Ja ne on ihanat, kun ne on näin pitkät. Mä en osaa päättää, että kummat on mun mielestä hienommat. Mutta mä oon etsinyt tällaisia tosi pitkään. Sitten seuraava ostos on tällaiset mustat legginsit. Nää on... Oh my god. Ne on tällaiset mustat ja kiiltäväpintaiset. Näissä on ihana tällainen korkea ja leveä tää yläosa, koska mä en tykkää yhtään sellaisista legginsseistä, missä menee vaan pieni sellainen yläosa, vaan ne pitää olla just tällaisia, missä on korkea ja leveä tää yläosa. Ja näissä on tietenkin pitkät lahkeet. Mikä toi on? Yksi mikä on tosi tärkeä on se, että ne on tosi peittävät, koska mä vihaan sellaisia legginssejä, mistä näkyy läpi, koska mitäs teet sellaisilla? Niinku, what? Niin nää on tarpeeksi paksut, että nää peittää. Ja mun mielestä tää materiaali on tosi laadukasta, vaikka mä ostinkin nää Primarkista. Mä tykkään näistä tosi paljon. Sitten seuraava juttu, mitä mä ostin Espanjasta, on kirja. Mä ostin tän itse asiassa sieltä lentokentältä. Ja siis tää on se Paper Towns. Mä en tiedä mikä tän suomenkielinen nimi on. Mä en ole nähnyt tästä vielä sitä leffaa, joten mä ajattelin nyt lukea tän. Ja koska mä osaan aika hyvin espanjaa, niin mä halusin ostaa tän espanjankielisenä, koska nyt voin treenata tästä lisää espanjaa. Mä oon lukenut tästä vasta aika vähän, koska mä oon tosi hidas lukemaan, mutta se mitä mä oon lukenut niin vaikuttaa tosi hyvältä kirjalta. Joten voin suositella ihan suomeksi lukemista myös. Ihan loistava ostos. Mä en edes muista milloin mä oon viimeksi lukenut kirjan, joten nyt on ihan hyvä aika alkaa taas lukemaan kirjoja. Mä oon nyt yleensä joka ilta lukenut tätä jonkun verran eteenpäin. Ja tää on niin hauska kirja, joten voin suositella. Sitten yksi mun lemppareimpia ostoksia Espanjasta oli tällainen meikkisivellin. Ja oh my god, tää on niin hyvä. Mä en ymmärrä miksi mä en oo aikaisemmin ostanut tällaista. Ja tää merkki on siis Real Techniques Stippling Brush. Ja tää on oikeasti niin hyvä. Ja kaikki YouTube-meikkityypit esim. Käyttää tällaista. Ja tää on niin loistava, koska meikkivoide levittyy tällä niin hyvin. Sä vaan teet tälleen. Ja tää on niin hyvä. Mä en tiedä miksi mä en oo aikaisemmin ostanut tällaista. Tää on tosi laadukas. Ja kun mä käytän tätä meikkaamiseen, niin mun ei tarvitse käyttää itse sitä tuotetta niin paljon, koska tää jotenkin levittyy niin hyvin. Ja tää on tosi joustava ja aivan älyttömän pehmonen. Ja tää väri on tietenkin plussaa. Ja mä oon kuullut näistä Real Techniquesin siveltimistä tosi paljon hyvää. Ja aion todellakin alkaa keräilemään näitä tai käyttämään vaan näitä. Ja voin siis todellakin suositella näitä. Jos aiotte tilata jostain netistäkin, niin ihan mielettömiä. Sitten yhdet mun lemppareimmista Espanjan ostoksista, tällaiset harmaat kengät. Ja ne on niin lämpöiset, tosi mukavat jalassa. Näissä on tällaista samanlaista karvajuttua täällä sisällä. Ja nämä on siis tosi lämpöiset, ihan loistavat tällaisille talvi-ilmoille. Ja tossa on tällainen solki. Ja tää on ihanaa tällaista pehmosta karvaa. Ja tässä on tosi paksut pohjat, joten nämä on tosi lämpöiset. Ja oikeasti nämä näyttää niin makealta. Tällaiset lyhytvartiset harmaat uggit. Ja todellakin ollut käytössä nyt. Ainut miinuspuoli näissä vaan on se, että näissä on aika
liukas pohja. Mä en ottanut sitä huomioon, kun mä ostin Espanjasta kenkiä, että ne ei ehkä ole tehty Suomen talvelle, mutta jos ei ole ihan niin liukas ilma, niin nämä on tosi hyvät. Tää on pieni outoa, kun näissä menee niinku tossa reunassa tollanen hyvä pohja, mut sit tossa keskellä on tollanen ihan tasainen, niinku kuka nää on suunnitellut. Ja sitten toiset kengät, mitä mä ostin Espanjasta, on tällaiset pinkit, aivan ihanat. Siis ne on niin mun lempikengät nyt. Mä oon käyttänyt näitä joka päivä. Vaikka nämä kengät on tosi maskuliiniset tai tällaiset tosi massiiviset, niin tää pinkki yksityiskohta tuo siihen mun mielestä sopivasti just tyttömäisyyttä. Ja kun on tällaiset retkikengät tai tämmöset, ja nämä on tosi tukevat jalassa ja kestää hyvin vettä ja näissä on ihan mielettömän hyvä pohja. Näissä on tällainen oikea pohja Suomen ilmoille. Ei ole yhtään liukkaat ja mä tykkään tästä kengän mallista tosi paljon. Ja tää pinkki yksityiskohta on niin makea mun mielestä. Mä oon nähnyt tällaisia kenkiä tosi monilla, mut en kenelläkään pinkillä yksityiskohdalla, joten mä oon tosi iloinen näistä ja mun mielestä nää sopii niin hyvin tosi moneen asuun ja oon käyttänyt näitä tosi paljon ja on tosi lämpöiset ja vedenkestävät ja ihan loistavat. Ai niin! Sit mä ostin 2 tällaista puhelimen kuorta. Mä rakastan näitä värejä. Tällainen mintuvihreä puhelimen kuori, missä on tällaiset ihanat pupunkorvat. Ja tykkään, kun tää on tällaista pehmeätä joustavaa materiaalia. Sitten tällainen pinkki. Tää on niin ihana tää väri. Tää on melkein neonpinkki ja tässä menee tällaista ruudukkoa. Tää on myös tällainen tosi joustava, niin mä ostin tällaiset. Ja tässä olikin mun Espanjan ostokset. Muista laittaa peukkuu ylöspäin, jos tykkäsit tästä ostosvideosta. Tosi monesti on tullut ostettua lomareissuilta kesävaatteita, mutta tällä kertaa mä ostin talvisia juttuja, joten mä oon tosi innoissani näistä ja varsinkin näistä kengistä. Ja muista jättää kommenttia tohon alas, että mikä näistä oli sun mielestä paras ostos. Nähdään ensi videossa, moi moi! Only fools fall for you, only fools do what I do.